jää. Niin, Kärkisten lähellä ja meni jäät vähän sellaiseksi, että antautti tähän saareen katselemaan, että mistä hän katto pääsisi. Ei ihan helppoa tasomassa. Lohkaisempaa jäädä. Tuolla selällä enemmän. Tuonne lähtisi. Yritetään päästä seuraavaan saareen ja sitten yli katsomaan. Meidän kaaduttiin. Rauko-ohjelman tää on vähän jännempää avoveteen kummallakin puolella, mutta löytyy tosta nyt reitti kuitenkin. Jees. Täytyy jatkaa yrittämistä tonne päin. Vähän niin taas flyykeliä uskaltaa pikkusen kuvatakin. Koko ajan ei oikein ole uskaltanut kuvata, kun tarvii vasta jäätä lukea. Tuolla on jo käynyt vähän jäähän tutustumassa lähemmin. Mutta nyt tästä löytyi niin aika hyvää flyykelikenttä. Mikähän kohta tää nyt oli? Jylisalon kohti ollaan menossa, sinne on vielä jo 10 kilometriä. Mutta tässä kohti on kyllä tosi hyvä. Hyvät flyykelit välillä. Jees. Nyt jatketaan nautiskelua ja aurinkokin vähän pistää. Tää on kyllä hienoa. Taas aika pitkät paikassa. Tää on vielä jäällä luistaa. Ei aikaisemmin oikein ole pystynyt noita videoita kuvailemaan, kun joutunut tarkkaan katsoa tuota jäätä ja tätä flyykelipintaa tai tasasta pintaa ei ole ollut kuin ihan semmosia pieniä. Siitä on tullut jotain röpöä tai lunta tai ilman mitäkin ja eli koko ajan joutunut olemaan varuilla ja varautunut siihen, että mitä tulee ja lukee tätä jäätä. Näkyy, että ihan tässäkään niin koko ajan ihan sileitä flyykeliä. Tosi kiva, että se tulee. Aurinkokin vähän tuota pilkistää. Aika hyvä tunnelma kanssa. Välillä vähän sitten voi nautiskella, vaikka nyt tekin niin kun on hyvää jäätä, niin pitäisi vähän saada vauhtia lisää. Aika pitkälle menee iltaan ennen kuin on Lahdessa, jos saa kiinni aikataulua, kun meni tuolla Rutasalmessa ja Kärkisissä aika pitkälle. Sitten välillä kaatuu vähän tuommoista lisää viivytystä puhunut. Hyvin pitkiä taukoja ja muuta ylimääräistä, mutta ei tässä ei tekee. Nyt menee taas vähän huonommaksi tää jää. Puhelin takaisin taskuun ja jatkaa. Täällä Tehiselällä. Siinä just tuli Railo vastaan. Tehiselkä, aivan parasta
myötätuuli. Sellaista kun olisi ollutkin enemmän, niin aika paljon tapahtuu.